Suomalaisista kitaroista odotetaan maailmanlaajuista hittituotetta. Joensuulainen yhtiö valmistaa soittimia, joiden materiaalina käytetään puun ja muovin seosta, niin sanottua luonnonkuitukomposiittia. Sen avulla voidaan korvata uhanalaisia puulajeja ja lisäksi sointi kerää kiitosta. Tässä työstetään Japanin vietävän sähkökitaran kaulaosaa. Kaula tehdään yleensä ainakin osittain jalopuusta, mutta nyt valmistusaineena on luonnonkuitukomposiitti. Kyseessä on joensuulaisen Flaxwoodin patentoima havusellun ja muoviyhdisteiden seos, jota ei kuitenkaan markkinoinnissa saa sanoa muoviksi. Me ei mielellään sanota sitä muoviksi, me sanotaan polymeeriksi tai komposiitiksi, mutta tottahan siinä on, että noin puolet siitä on muovia. Mutta se muovi on sen laatusta, että se soi. Luonnonkuitukomposiitista valmistettu instrumentti ei kärsi ilmankosteudesta eikä siinä ole huonosti soivia kohtia kuten puussa. Rock-yhtye Little Jackin kitaristi antaakin soittimelle kiitosta. Tämä on sen verran kova materiaali, että kirkastaa soundin tosi paljon. Luonnonkuitukomposiitille on jo vuosia povattu maailmanmenestystä, sillä sen avulla on mahdollista korvata instrumenteissa käytettyjä uhanalaisia puulajeja, kuten eben- ja ruusupuuta. Puiden suojelu on jatkuvasti edennyt, mutta Flaxwoodin läpimurto on yhä tekemättä. Kitara brändii uutena kansainväliselle markkinoille suoraan, niin siinä on semmoinen haaste, jota ei kukaan suomalainen ole tehnyt. Yhtiössä onkin otettu nyt aiempaa nöyrempi asenne ja ryhdytty valmistamaan kokonaisten soittimien ohella myös niiden osia. Tässä vuosien vaihteessa on tullut selkeästi ilmi, että näille materiaaleille on kiinnostusta, mutta ei välttämättä kokonaisina kitaroina, vaan otelautoina tai talloina tai vaikka viulun osina. Entä kuinka kauan kurki ja rahoittajat jaksavat vielä odottaa ennen kuin suo maailmalla sulaa? Me ollaan nyt niin lähellä sitä, että ei se kurki nyt kuole. Ja näiden sävelten myötä sitten sääennusteeseen poutaa ja pakkasta on tiedossa.